Hyvä, Rosa. Anna mennä! Rosa! Tosi hyvä! Kisko, hyvä, Rosa! Hyvä! Vielä! Yes! Eveliina 17 ja haaveena mennä nyt ensimmäistä kertaa kisaamaan junioribikini-fitnekseen yli 168 senttimetreihin. No sehän tuli kuin apteekin hyllyltä. Winners never quit and donators never win. Siis donators. Eikö toi on niinku eniten luovuttajat? Mä olin 16. Olisiko sulla heittää ylimääräistä munuaista? Mukaan, mutta mun mies joutui lähteä työmatkalle ja mä en saanut ketään hoitajaa tähän päivään. Mutta mä ajattelin, että jos me pystyttäisiin nopeasti katsoa tää kunto ja mietitään sitten, miten lähdetään etenee. Mä otan nyt ihan noin mun perusposeraukset ensiksi. Nyt on sitten hankittu kaikki se lihasmassa, mitä kukakin ehtii hankkia. Ja meillä on tasan 2 kuukautta. 2 kuukautta aikaa kuoria se esiin kaiken ton läskin alta. Ja uskokaa tai älkää, se on ihan yhtä tärkeä homma, kun oli se lihasten hankkiminenkin. Nimittäin, kuvitelkaa itsenne seisomassa siellä kisalavalla. Se on ihan se ja sama, kuinka paljon teillä on sitä lihasta. Jos se kilpakumppani siinä vieressä on vähän rasvasempi kuin te, ne sen lihakset erottuu silloin paljon paremmin. Ja se pesee teidät mennen tulla. Ja mikä tässä on kaikista tärkein? Rasvan poltto. Ei, vaan intohimo. Miten se nyt kirjoitetaan? Mie en oikein äly. Tuleeko se niinku intohimoa niinku yhdyssanalla vaan ilma? Se on yhdyssana. Mitä? Intohimo. Kirjoitetaan yhteen. Ei väliviivalla, kun jää yhteen. Teistä pitää löytyä sitä intohimoa. Väliviivalla tai ilma. 8 viikkoa takana. Mikäs teillä on nyt sitten ollut vointi? No, aivosolu, väsyttää, hermot kireellä, ei pysty nukkuu, vaikka väsyttää. Vaikea tehdä päätöksiä, vaikea muistaa asioita. Elämä haluaa mennä. Jos mä tuunkin hakee teidät vasta myöhemmin. Onko sulla se sun diettipäiväkirja mukana? Oh. Täytyis kattoo sitten pari juttua. Ja alkaa suunnittelemaan teidän viimeistä. Okei. Okay. Heitätkö noin samalla pyykkyä? Päivää niin, että värähtää. Ja minun vieressäni taas istuu Radio Menneisyyden legendaarinen juontaja Ripa Papatti. Ei dopingia, ei tallimääräyksiä. Mitä tarkoitat tallimääräyksillä, Ripa? Ei mitään kärryä. Nyt on nimittäin sen verran naiskaudelta lavalla, että päässä ei meinaa pyöriä mitään muuta kuin tyhjää. Näin. Ja kaikkia ei tarvitse sanoa ääneen, mitä ajattelee. Se on juurikin näin. No niin. Kim, tää on ihan mahdotonta. Näistä pitäisi saada vielä ainakin senttivekki. Eveliina, mä sanon nyt, että sun olisi kannattanut miettiä tätä vähän aiemmin. Joo. Herra kaikki tietäväinen. Onko sulla tähän ratkaisu? Nyt ne väittää, että nämä bikinit on liian pienet. Voi perse, Jasmin, mitä nipotusta? Mä olen kisannut näillä samoilla bikineillä viime vuonna. Tää perse mahtui sinne silloin. Kerttu, Nyt on vaan pakko saada. mites turvotus? No en mä tajuu. Mä oon juonut pullon valkkariin, yrittänyt kustaa 100 kertaa. Mitä
kevyesti. Hei, nyt mä ehdotan, että me päätetään yhdessä ja kenenkään muiden mielipiteistä piittaamatta. Että me luovutetaan. Ja kukaan meistä ei nouse tonne lavalle häpäisee itseään. Moro. Satuin ajaan tosta ohi ja ajattelin tulla kysyyn, että... Montako desiä sä ketsuppia vedit per annos silloin, kun sä sitä vedit? No ihan normisti. En mä tiedä. Desin, pari. No niin, mä vähän päättelinkin. Ja nyt sä et oo vetänyt ketsuppia. Ja sulla on taas sitä outoa turvatusta. Vedä toi. Nyt heti. Liittyy jotenkin sun erikoiseen metaboliaan. Nää voi selittää. Todennäköisesti tää liittyy tomaatin väriaineeseen Muista hampaat. Ja aloitamme kilpailun ryhmävertailulla. Näkymä edestä. Käännös oikeaan. Oona, muista selkä! Oona, muista jalat ja hymyä. Hyvä Oona! Just! Käännös oikeaan. Käännös oikeaan. Ja tässä line-upissa meillä onkin monta rutinoitunutta ennakkosuosikkia. Kyllä, se on vähän sama kuin hiidossa, että se on sitä viimeisestä puristuksesta kiinni. No niin. Ja lavatuomari, oletko hyvä ja tarkistat kilpailijan numero 9 värin selästä. Aha, hetkinen. Nyt näyttääkin, että... Kilpailija numero 9, ole ystävällinen ja poistu lavalta. On yrittänyt peittää tatuoinnin. Ai. Näin on Turengin tyttö ulkona kisasta. Mitä, Mika? Onko siis tatuoinnitko on nykyään kielletty? Ei ole, mutta niiden peittäminen on. Ja jatketaan kilpailua vertailuilla. Saanko ensimmäiseen vertailuun kilpailija numero 6, kilpailija numero 11, kilpailija numero 12, ja kilpailija numero 13. Käännös oikeaan. Meidän mun. Käännös oikeaan. Ja kilpailija numero 6 korjaa poseeraustasi sääntöjen mukaiseksi. Helvetti. Meni helvetin upeasti. Menikö? Täytyy vaan pikkasen käydä korjaa tuota sun väriä. Älä nykytä. Noniin, muitten perässä. Sä valehtelit. Tää oli ihan hirveetä. Jos sä pääset finaaliin, niin se menee sit jo ihan rutiinilla. Ei finaali. Niin. Ihan mahtavaa, sä oot päässyt finaaliin. Sä oot 6 parhaan joukossa. Te teitte sen. Vitsi, Niin. mikä koutsi. Ihan mieletön. Kato. Tää on joku onni. Kato mikä pati tässä on. Onko se Agniina? Se on Aatamin omena. Mikä se on? Ohiljaa. Nyt saa relata. Sä teit sen. Rutiinilla. Älä nykytä. Ja aloitamme kilpailun
Johan on. Järkyttävä tilanne. Kilpailija numero 12. Voit jatkaa kilpailua. Ole hyvä ja tule tekemään finaalisuorituksesi. Tervetuloa!